No niin, what up kansa, kuvataan uutta videoa. Ja ennen kaksi aikaa ihmiset, mun ääni voi olla vähän outo, mä en tiedä. Mä en ollut niinku mitenkään kipeä, tai mitä kurkus on joku homma meneillään, mä en tiedä. Mun ääni on vähän outo tälleen, mä tulis mun nyt äänenmurros tälleen vähän myöhässä. Luitte otsikon, niin mä en tiedä, onks kukaan SuomiTubessakin tehnyt tämmöstä. Top 5 nettimoton minteemät mopot. Mä etin nettimotosta kyllä jengi tietää mikä on nettimoto, niin mä etin sieltä 5 minteet mopoa, ja oli oikeesti niinku legit vaikea etsiä niitä, koska oli oikeastaan tosi minttejä mopoja kaikille siellä. Jos tästä haluatte toisen osan tulevaisuudessa, niin pistäkää peukalo pystyyn. Ja kertokaa kommenteista videon jälkeen, mikä teidän mielestä oli minteen mopedi. Ja ekaan on nyt tällään Fantic Motor, Motard ja joku Fantikki vissii. Tällään kakstahti mopedi. Tää on hyvä, tässä näkyy nyt hintakin paljon nää pyytää näistä, niin ihan mielenkiintoista sekii. 3 500 €. Musta punane, tollaan vähän tumma ja putki tolle kokonaan kiiltää ja pientä punaista blingiä tossa ja USD-keulaa. Ja nyt tulee lisätietoa vielä tosta Fantikista, mitä tossa on. Mopoon on tehty laitto muun muassa Michelinin takarengas kesäkuu 23, kytkinvaijeri syyskuu 23, sylinterisarja. Tekniikkana mopossa vakio 50cc mäntä, Big One tehoputki ja änkkä, 16 mm PHVN vakio kaasutin, okei. Mopo on säädetty lämpimässä tallissa, mukaan saa laatikollisen vakio-osia ja muuta tilpehööriä. Huoltokirjat löytyy ja mopon on 2 avainta. Jos joku haluaa tämmöstä perus 50 mintin, ei ole mikään viritetty, perus 50 mintti, 2-tahti pyörä, niin tässä olisi yksi vaihtoehto, 3 500 €. Onhan toi vähän hintava, mutta on oikeasti pirun minttiä varmaan toimii ja pidetty hyvää huolta. Sitten tulee nextiin Suzuki PV. Täällä on oikeasti, tuolla nettimotossa oli paljon Suzuki PV:t minttejä. Oli vähän vaikea valita itse asiassa, mitkä ottaa, mutta musta kromin Suzuki PV ja 3 250 €. PV:t on muutenkin kalliit, kun näähän on niinku aika vanha pyörä kyseessä. Onks toi Capspeedin plus nelonen, niinku Mankin Capspeedin plus nelonen swingi? Mä en ihan varma, mutta näyttää vähän siltä. Stuntti tapiton ja konekin on tolleen niinku hinkattu oikeasti kiiltäväksi toi kromi, että oikein oikeasti on siisti. Täällä on lisätietoa. Projektoitu 2021 talvella täysin. Runko yms pulveri maalattu. Tankki ja sivukoppa ruiskulla. Ja mietinkin, että varmaan ruiskulk näytti niin cleanilta. Talvella moottori läpikäytö ja vaihdettu muun muassa aito, malossin mäntä, neulalaakeri ja rekisterikilpi. Ja sitten on tekniikka. HPI-sytkä, viilattu 80cc malossi, nelilevyinen kytki ja malossin kytkijouset, Dellorto PH-BG21, Gianellin putkisto, vitosvaihde ja 17.32 välit. YouTubesta löytyy projektivideo, jossa näkyy selvemmin rakennus. 3250 EG, että massimies vaan ostaa. Siinä oli nyt neljäs, olas mä näyttää joo, neljäs. Gang. Mennään nyt kolmannen Barry. Yamaha DT 50cc. Ja tähän on käytetty niinku aikaa ja tää on omaperäinen vesi. Siis kattokaa nyt esimerkiksi, tuossa on niinku Grand Theft. Onks toi moto? Et siinä ei ollut Grand Theft auto, vaan se on niinku Grand Theft. Mä saan lausua, mutta kuitenkin Grand Theft moto 3 000 €. Ja niinku näette, niin on kyllä komea niinku 50cc DT. Täältä löytyy USD-keulaa ja stunttitappia. Ja tuo tarrasari on ihan pirun komea. Siis yksi kuva oli tästä koneesta, niin onks tää jätkä legit niinku maalannut ton eturattaan ton saman väriseksi, mitä toi runko on, niinku te näette tässä kuvassa. Niin onks tää oikeesti tää jätkä maalannut eturattaan? Koska ei mun mielestä eturattaat myyä ton väriseen. Voimme olla vääräskin, mutta mun mielestä eturattaat ei kyllä myyä niinku tän väriseen. Mä en tiedä, onks tää niinku lime vai mikä väri tää on. Tää itseasiassa lukeekin tässä lisätiedoissa, että no niin, nyt myyn nettiin, mutta on hienoin mopo detsi. Kyseessä siis talvella läpikäyty ja projektut pyörä. Kyseessä on katseita kääntävä massasta poikkeava mopo, jolla ei tarvitse muiden mopoiden takavaloja katsella, jos ne edes niissä toimivat. Talven aikana pyörässä on korjeltu edellisen omistajan suurimmat patentit pois ja kaikki kulutusosat vaihdettu. Sitten ulkonäöllisesti pyörä on kokenut täydellisen muodonmuutoksen, jokainen osa on maalattu tai kiilottu uudestaan. Kirsikkana kakun päällä on lyöty TSR Full Custom tarrasarja. Kaikkia kiinnostava tekniikka, 86 top performance sylinteri, 44 mm performance, kampi, akseli, alakerralla ja sylinterillä ajettu 40H, vedot ja puristukset tallella. HPI Inner Rotor, kisasähköt 15H, top performance, V-Force läpät, aito 28 mm, keihin kaasutin ja sit on vielä 80-90 Vokacross koko putkista. On kyllä niinku kokonaan käyty ja huunattu viimeisen päälle. DT kiinnostaa semmoinen, mikä erottuu massasta, niin ostohousti alkaa ja ostaa tää. Siinä oli kolmas, mennään nyt toiseen. Taas Suzuki PV, hinta 3500. Tää on vähän kalliimpi kuin se eka Suzuki PV, mikä meillä on tässä videossa. Tää valkoin sopii tähän niin pirun hyvin ja tässä on jokainen osa niinku samaa väriä, vanteet ja jalkatapit ja käynnyspoli ja iskarit ja mitä mä nyt tähän halusin vielä laittaa, niin valkoinen tarakka vielä tähän, niin sit taas niinku bonari. On tää ilman tarakkaakin siisti, mutta siis näette niinku ton putkenkin, niin toi niinku kiiltää koko matkalta. Toto on hinkattu varmaan ihan kunnolla. Ja sit toi konekin, toikin on niinku tosta koneesta, voit vaan katella ittees ja tälle onks Fleda Mintis, voit tosta koneesta vaan katella ja tosta putkesta. Ja kuvien värit ei näy kamerassa oikein, mutta ovat erittäin upeat metalliväärit. Kumpikaan väreistä ei ole punainen, vaan purppura ja erikoinen viinin punainen. Okei. Hei, tässä juuri vanhastunut projekti
että se itsellään uutta omistaa. Projektin pääasiallinen tavoite oli luoda tulevalle mopoilijalle luotettava ja turvallinen menopeli, jonka tulevaisuuden huoltokustannukset ja yleiset mopoilijan pään vaivat on minimoitu. Toisin sanoen, kyseisen laitteen huolto elinkaari on alussa, tarvittavat huolot ovat öljynvaihto ja ilmansuorittaminen huoltaminen määräajoin. Järjestelmät on mietitty ja rakennettu kestämään sekä laadun valvonnalla videot, kaaviot ja on minimoitu virheellisten asennusten syntyminen. Okay. Asennukset on testattu, mitattu ja todettu toimiviksi. Tämä kyseinen PV on ollut talossa 10 vuotta, joten sen historia on hyvin tiedossa. Laitteeseen on vaihdettu lähes kaikki, joten seuraava lista kuvaa, mitä ei ole vaihdettu. Sytyspuoli, sytyksen muuntaja, puuttuvaa, valokatkaisijan muovinen vivun suoja, kuvasien lokareita, ne kuuluvat kauppaan, uudet kromilokarit. Etuvalo vaihdetaan alkuperäisen neliölampuun. Pohjamaali epoksi pohjamaali. Värinä toimii kaksi eri metalliväriä. Värijärjestelmä toimii Centauri 6000. Kummatkin värikoodit tiedossa. Paikkamaalausvärit ja lakkatulot mukaan. Täällä on leikit, miettikää paikkamaalausvärit messissä, kun sä ostat. Tää pitäisi olla kyllä ykkösen, mutta mä en tiedä, ykkösenkin on kyllä pirun minttiä. Mintein, eli ykkönen, yllätys yllätys, mä oon nyt manki rakastaja, niin no ei, oli toi PV olisi ollut kyllä varmaan eka, mutta mä en tiedä, tääkin on pirun siisti. Mä en tiedä, Inge voinut nähdä tämän mankin, tämähän on mankifoorumin itse asiassa tossa kansikuvaan Facebookissa, niin tää Skyteam manki, 2500 euroa. Tää on yksi tuttuman, mä en oo nähnyt tätä liveen tämän projektin jälkeen tätä mopoa, mutta mä tiedän tän äijän, kuka tämän myy, ja mä oon niinku tuntenut tän ja ajellut tankaan mankin silloin, kun mulla on manki. Tää on minteen manki, varmaan yksi Suomen minteimmistä, siis ihan oikeasti. Tässä on, niin kuin te näette, niin tässä on niin kuin jokainen tehty itse ja kone on ihan puunattu kliiniksi, ei ole mitään likaa ja tämä maali, niin kuin näette, niin tämäkin näille kiiltää tämä maalipinta tai tämä harmaa, tuossa on tuollaista kimaltelevaa juttua, mä en tiedä mikä ton nimi on. Ja sitten nuo tarratkin on tommoset kultaiset kiiltävät ja nyt olisi tappilaattu uniikilla ulkonäöllä ja hyvällä tekniikalla varustettu manki. Kaupan. Kiina Plingien lisäksi mankissa on paljon itse suunniteltua ja tehtyä osaa. Niin kuin mä sanoin, niin tää ei ole tehnyt itekin. Joten tästä yksilöstä tosiaan voidaan sanoa, ettei samanlaista tule vastaan. Moottoria sekä änkkää lukon, että me kaikki osat on nostettu uutena. Koneena toimii noin 50 tuntia ajettu O-Racing 160cc moottori. Öljyä vaihdettu ja hyvin pidetty. Tankki ja muovit maalattu Narco Grey. Harmaalla ja päälle vedetty kultahiilen lakka. Okei, eli se oli kultahiilen lakka. Joo. JH Customin tekemä alkukäyrä, ainut laatua. Sähköt tehty käytännössä kokonaan itse. Kaikki liitokset on apikoliittimet, jotka on juotettu ja eristetty kutista sukalla, joten kontaktihäiriöitä tai veden aiheuttamia sähkövikoja ei tarvitse pelätä. Johdot on vedetty siisti runkoa myöten ja keskitty sivuposken alle. Myös nappirajoittimen säätö onnistuu sivuposken takaa. Keulaa vaihdettu Stevat, pölysuojat ja Bellray 5V keulaöljyt. Tarakka vahvistettu ja pulveri maalattu. Myös vanteet takakeskel pulveri maalattu. Tätä pyörää rakennettu rahan ja ajan kanssa. Kertokaa teidän MP. Mun mielestä tää lista oli aika hyvä. Mä nyt sen PVn kaali, mikä oli äsken tokaan, niin oli kyllä vähän vaikea, mutta tätä vois katsoa tätä Monkey 24H tästä kuvaa vaan. Siinä on nyt top 5 minteet nettimoton mopedia. Jos haluatte tässä joskus jonkun toisen osan, niin pistäkää liikkeen, tilatkaa kanava, sitten uusia. Ei mun muuta. Palataan joskus asiaa. Se on moro.